Best for soil, komposti, edut ja haitat. Hei, nimeni on Alfred Grant. Tässä Best for Soil-videossa kerrotaan sinulle eduista, kun käytät kompostia, mutta myös ongelmista, joita sinun on harkittava, kun joko tuotat tai sovellat kompostia maallasi tai kasvihuoneessasi. Videon lopusta löydät lisätietoja näistä aiheista. Harkitse myös toisten Best for Soul videoiden katsomista kompostista ja muista maaperän terveyteen liittyvistä aiheista. Komposti on tuote, joka saadaan orgaanisen aineen mikrobien hajoamisesta aeropisissa olosuhteissa. Riippuen kompostointimenetelmästä, koosta toiminnan intensiteetistä ja tulomateriaalista, kompostien suuri kantama voidaan tuottaa eri laatuisina. Vaikka kompostilla on laaja edellisten ominaisuuksien kantama riippuen ravinteesta, tuotannosta ja varastointiolosuhteista, hallinnoista ja laillisista rajoituksista, kompostin käytön ja tuotannon edut ja haitat on otettava harkinnan alaiseksi. Yksi kompostin suurimmista eduista on sen sisältämien orgaanisten materiaalien suuri määrä. Se sisältää mikrobien laajan kantaman, lisää veden pitokykyä maaperissä, varastoi hiiltä ja antaa humusyhdisteitä. Mikrobiaalisten lisähajoamisen kautta se on ruokaa mikrobiaaliselle yhteisölle ja se hitaasti varmistaa ravinnekasvien saatavuuden. Orgaaninen materiaali lisää myös maaperän vakautta, kiviainekset ja siksi lisää veden suodatusta komposti kantaa mikrobiaalisen moninaisuuden laajaa kantamaa. Nämä bakteeriset sienet ja prototsoat omaavat usean toiminnan maaperässä. Ne toimivat siltana kasvin juurien ja mineraaliperien välillä mobilisoiden ravinteet ja muodostaen maaperän aggregaatit. Ne ovat myös tärkeitä sidosryhmiä yhdessä kaikkein tärkeimmissä kompostin ominaisuudessa, maaperässä kasvavien sairauksien tukahduttamisessa. Maaperässä kasvavat sairaudet ovat suuri uhka maanviljelijöille ja kasvattajille. Kompostilla voi olla merkittävä rooli näiden sairauksien tukahduttamisessa. Kompostin biologiset sekä kemialliset ja fyysiset ominaisuudet ovat vastuussa. Nämä kolme tekijää liittyvät yhteen ja kompostilla ei ole suoraa eikä epäsuoraa estävää vaikutusta maaperässä kasvaviin sairauksiin. Suorat vaikutukset ovat mikrobiaaliset kilpailut ravinteille, humusyhdisteille, myrkylliselle haihtuville tai parasitismismille. Tukahduttavan kompostin epäsuoria vaikutuksia ovat terveet kasvin kasvut, kasvien vähennetty stressi, kasvien indensoitu vastus ja parannettu maaperän rakenne. Yleisesti ottaen komposti ei ole kasvin suoja-agentti, mutta se voi olla suuri apu paineen vähentämiseksi maaperässä kasvaville sairauksille. Toinen kompostin lisäämisen positiivinen vaikutus on ravinteiden saatavuus. Riippuen maaperän lämpötilasta ja kosteussisällöstä, ravinteiden vapautuminen orgaanisen materiaalin lisähajoamisesta johtuen, mutta myös kiinteiden ravinteiden mobilisaatio mineraaliyhdisteitä maaperään voi olla merkittävä panos kasvien ravitsemukseen. Kaikki nämä positiiviset vaikutukset kompostin soveltamisesta ja käytöstä lisäävät kestävämpää maaperään. Vakavien säätapahtumien, maaperän viljelyksen sekä torjunta-aineiden levityksen vaikutukset ovat vähemmän negatiivisia maaperälle ja seurauksena kasveille. Kaikki nämä positiiviset vaikutukset kompostista tulevat myös haasteiden kanssa. Ensinnäkin kompostin määrän saatavuus, mutta myös laadun saatavuus tietyillä alueilla. Siksi on kriittistä, että valitsemasi komposti on hallittu positiivisilla ominaisuuksilla joko sisäisen tai ulkoisen laadunvalvonnan kautta. Oleellinen analyysi, joka on tarpeen komposti, ovat fyysiset ominaisuudet, kuten pH- ja sähkön tai suolapitoisuus. Kemikaalin ominaisuudet ravinteen sisällölle ja raskasmetalleille ovat tarpeen, erityisesti, jos ei ole selvää, mitä raaka-aineita käytettiin kompostille. Kaikkein tärkeimmät mikrobien analytiikat ovat patogeenien analytiikat, testit, jotka koskevat mikrobialista monipuolisuutta ja tai toiminnallisia mikrobialis ryhmiä, saavat nyt lisää vetovoimaa, erityisesti jos kompostiteen tuotanto otetaan huomioon. Vaikkei kaikkia mikromuovia voida löytää paljain silmin, kompostointikasan tarkastaminen sateen jälkeen voi antaa selvän kuvan siitä, kuinka paljon lasia, muovia, metallia ja muita saasteita kompostissa on. Toinen kompostin haitta on, että se on iso ja raskas ja siksi sen käsitteleminen, tuotanto, siirto ja sovellutusalueella vaatii raskaan laitteen. Kompostin käyttö tarjoaa mahtavia etuja maaperän terveydelle ja monia maaperän toimintoja, mutta kuten aina, on otettu paljon harkinnan ja suunnittelun alaisiksi ja tehty etukäteen saadaksemme kaikki edut ja vähentääksemme haittoja. Jos haluat lisätietoja kompostista, vieraile Pestforsoil-verkkopalstalla, jossa voit löytää lisälähteen.